orapihlajaitojen leikkauksia Lempäälä, Viiala, Akaatoijala, mitenkä sitten vaan katsotaankin näillä nimikkeillä, Sastamala, Pirkanmaa, Tampereen talousalue. Ja monesti käy, kun on vanhoja puutarhoja, niin syytä on pikkusen leikellä ensiksi näitä kuolleita oksistoja tästä hollilta, että pystyy operoimaan tässä orapihlaja-alueella. Kerta, nämä on äkkiä leikkaajan silmissä nämä kuolleet oksat, mutta me aloitetaan hommat ja toivotetaan teille oikein hyvää päivänjatkoa ja homma alkaa. Se on moro!